Terve! Ja eipä hei, se on Sakkepidestellä taas. Tervetuloa tänne Gyomerdas läpipeluun pariin. Tosiaan viime kerralla me pelattiin... Me pelattiin Jumperista tänne Electromine Adventuresiin asti. Me pelattiin 6-7 kenttää pelattiin viime kerralla. Tosiaan tällä kertaa me skipataan Clubsteppi. Mä puhuin jo viime videon lopussa tästä Clubsteppi-jutusta. Me pelataan myöhemmin näitä demonikenttiä sitten. Tässä videossa me pelataan Electrodynamics, joka on ihan hemmetin vaikea kenttä. Tännekin se on 12 tähden kenttä, että on tää nyt aika vaikea siihen nähden. Sitten tää on Hexagon Force, sitten me pelataan myös Blast Processing ja Geometrical Dominator ja vielä Finger Dash. Eli tosiaan tässä videossa tulee paljon vaikeampia kenttiä kuin missään kohtaa. Tuolla mun ääni lähtee. Ai herranjumala, mitä mun äänelle tapahtui? Yhtäkkiä alkaa vaan tuolla limaa kurkua. Avataan meidän päivittäinen siesti. Niin tosiaan tässä videossa me pelataan paljon vaikeampia kenttiä kuin noissa kahdessa aikaisemmassa. Et nyt mä tuun kuoleen ihan varmasti useamman kerran. Jos en kuolisi, niin kyllä ihmettelisi. Okei, mä munkitan kaiken ykkösellä, hei va. Electrodynamics tosiaan ensimmäisenä. Mä oon ottanut parin otteeseen läpitte. Tosiaan, tää on ihan siisti kenttä. Tää on yksi mun lempikentistä, eli jopa lempikenttä koko pelissä. Tai näitä Robtopin kentistä. Se on tosi bangerikenttä. Boom! Kun on disco täällä. Tosiaan tässä kentässä tulee yksi uusi mekaniikka, tai ominaisuus, joka on nopeuden vaihtuminen. Että joo, semmoista. Ei ole vielä vaihtunutkaan nopeus. Eikö vaihtunut? En mä tiedä. En tiedä. Ui, tässä on näkymättömiä platformeja. Noni. Ui. Jumala on pieni. Mun on pakko keskittyä ihan sikana. Tää on vaikea kenttä meina. Hyppää tossa. Mä oon pelannut onneksi aika monta kertaa läpi, että... Sitten tulee tasaisia hyppyjä tossa. Mä oon kolikon. Mä sanon, mulle kaikki kolikot tästä kentästä. Mä oon vielä elossa, herranjumala. Noni. Kuten mä sanoin, on paljon vaikeampia kenttiä nyt. Pidettävän pitkään mä oon kyllä pysynyt elossa. Ihan hemmetin bangerin musiikki kyllä. Yksi parhaista Geometry Dashin musiikista, mitä mä tiedän. Noni. Tää on vaikea. Ui. Mitä? Miten mä en oo kuollu? Nyt tulee viimeinen vaikeusus. Ei! Siihen kuolin 71%. Ai. Jos mä olisin tän, niin tän viimeisen lentokohan päässyt, niin sen jälkeen olisi tullut ihan helppoja osuuksia. Joo, mä en niinku tiedä, mitä tulee tätä video eteneen nytte, koska kun mä kuolen luultavasti tämän ihmeen Electrodynamicsin ihan lopussa koko ajan, niin leikkaaks mä vaan sitten enemmän tässä videossa sisältöä. No mä ainakin pelaan vielä yhden yrityksen ilman leikkauksia, koska mä haluan näyttää tätä kenttää paremmin. Tosiaan tossa näkymättömiä platformeja, ne pitää opetella practice modissa. Sitten tulee tarkkaa lentojuttua. Ui, hemmet jäällä mene sinne. Tosiaan tää on tämmöstä jännää lentojuttua. UFO, tää kannattaa harjoitella practice modissa läpitte. Ui. Sitten tulee mini UFO, pitää hyppiä varovasti, että ei, mä koskin siihen. Mä muuten näen tosi ajoissa, että mä kuolen. Mä niinku ennustan mun kuolema ja mä sanon jo ei ennen kuin mä oon kuollu. Mä huomasin sen tossa viime videossa aika hyvin. Aika jännää. No, katsotaan, päästään toi UFO-kohta läpi. No niin, UFO-kohta, nyt mä pääsen tän läpi. Tää on vielä se helppo osuus, tää on vielä helpompi osuus. No niin, ei, mä hyppäsin liian monta kertaa. Tää on muuten, tää on tämmönen biisi, että mä oisin räpätä tässä. Kuunnelkaa. No niin. Hei, sun Sakkepidestellä taas, tervetuloa tänne mun videoon ilman mainoksia, koska mulla ei mainoksia. Joo. Mä pelaan Electrodynamicsia, Geometry Dashissa, yeah, wow! Osasin vaan räpätä jotenkin. Mä osaan räpätä yhtä. Ai. No. Ei siinä mitään. Nyt tulee tää lentokohta. Tää lentokohta on ihan simppeli. Oikos tää koko kenttä aika simppeli loppujen lopuksi? Mun mielestä Hexagon Force on vaikeampi. Tää no, en mä tiedä, sekin on tosi helppo kenttä loppujen lopuksi. Noni. Nyt mä en kuole tässä. Hypit tasaisesti. Jenoo, näin se menee. Nyt tulee pitkä osuus, missä niinku ei tuu mitään haasteta missään kohtaa. Ihan helppo. Tässä tulee vähän pidempi video varmaan, kun mä pelaan vähän vaikeampia kenttiä tässä videossa. Mutta mä luultavasti pääsin pari kenttää ykkösellä, koska ne on niin helppoja. Noni. Ei, lennä enemmän ylöspäin! Kissa lentää avaruudessa. Ja nyt mä lennän täällä, väistelen piikkeä. Yeah, ja nyt mä oon UFOssa yhtäkkiä, koska Geometry Dashin tarina on olematon. Ja hui helvetti. Ja nyt mua laulattaa ihan sikana, mä en tiedä miksi. Kohta mennään palloon, nimittäin nyt. Yeah, woo! Tulkaa mukaan. Mä en tiedä sanoja, mutta tulkaa mukaan.
Nyt mennään pieneen lentokohtaan, jossa pitää keskittyä. Kui helvetti saatanaa. Mennään väärinpäin, pääsin sen läpi. Ole varovainen tässä kohtaa ja varsinkin tässä. Kato! Ui oi, räppäämisen tai laulamisen tai tähän mä en räpännyt yhtä. Noni, nyt mä en halua kuolla. Kentän viimeiset sekunnit. Älä! Noni. Nyt et kuole tässä lopussa. Yes! Mä pääsin tän. Electrodynamics, pari kertaa kuoli. Monta kertaa mä kuoli? 5 kertaa. Tai oli 5. yritys. En mä ees kuollut kauhean montaa kertaa. Okei, aika nopeasti meni loppujen lopuksi. Toi kato laulamisen taito, pitää vähän laulaa tuohon. Tosiaan, siinä oli Electrodynamics aika vaikea kenttä verrattuna näihin aikaisempiin, mitä täällä on. Tosiaan, seuraavana meillä on täällä Hexagon Force. Tässä on yksi vaikea kohta, oikeastaan 2 vaikeaa kohtaa. Muuten tää on ihan simppeli kenttä. Tässä on myös kiva biisi. Ai ja ihana rauhallinen. Tässä kentässä tosiaan, kuten näit tuossa Electrodynamicsissa tuli uusi mekaniikka, että toi nopeutuu toi kenttä. Niin tässä tulee myös yksi uusi mekaniikka, oikeastaan 2 muuta juttua, mutta aika hiljainen musiikki. Ei vaan, tää on tämmönen ihanan rauhallinen. Niin kuten näette, meillä on tämmösiä niin mäkiä tai tällaisia nyt, tämmösiä slouppeja. Niitä ei ollut ikinä aikaisemmin. Ui hemmettii. Kuten näette, niin kuin heittää meidän ylöspäin tollaan. Noni, tää on myös uusi systeemi, että meitä on nyt 2. Tai no siis mä pelaan 2 hahmolla samaan aikaan. Joka on erittäin sekoittavaa. Hui, nyt mulla on 2 rakettia. Onneksi mä osaan tän kentän aika hyvin. Jäisinkö 1 läpi? Noni. Tässä on vaan se 1 vaikea pallokohta. Näette kohta, mistä on kyse. Noni. Pahempinen kenttä. Kohta lähtee. Nyt pitää keskittyä. Tää on vaikee. Miten mä pääsin sen 1:llä? Pääsinkö mä tän kentän 1:llä? Herranjumala. Noni, mä en tiedä, onko tämä copyright-biisi, mutta mua ei kiinnosta nyt, mä haluan päästä tätä kentän läpi. Mä en ikinä päästä tuo pallokohtaa 1:lle. Se on sen verran vaikea. Noni. Mä en muista kuin loppukenttä. Herra Jumala. Eeppinen musiikki. Noni. Pieni raketti, nyt et kuse tätä. Tän ohjaus on muuten ihan pikkusen vaikeeta sitten. Ui. Mitä? Että tosissaan. Mitä? 1:llä Hexagon Force, joka on niinku vaikeampi kuin Electrodynamics mun mielestä. Ehkä tää on vaan helpompi. Ehkä tää on helpompi. 1:llä, mitä hittoa? Mitä hemskattia? Okei. Mä ajattelin, että mun tässä paljon enemmän yrityksiä, mitä tuossa Electrodynamicsissa meni, mutta sekin meni 1:llä. Nice. Aika hyvin meni. Mä oon todettu tässä 11:20. Mut edelleen, kun mä ostin uuden puhelimen, niin mä en sun linkattu sitä mun accounttia, mikä mun aikaisemmalla puhelimella, niin mun pitää laittaa kotelialusta, niin sen takia mun näitä yrityksiä tämän verran. Tosiaan seuraavana meillä on täällä Blast Processing, joka on pelkästään harder kenttä. Tää on 10 tähden kenttä, kun nää oli sitten 12 tähden kenttä. Eli toi Blast Processing on yhtä vaikea kuin toi hetkinen, se on 10 tähden kenttä. No se on silti yhtä vaikea kuin Cycles tai en mä siinä suunnilleen. Että aika tuon X-Stepin vaikeuta suunnilleen siinä kohtaa. Mitä mä sanoin? Suunnilleen niiden 2 kentän vaikeustasoinen. Tosiaan Blast Processing, luultavasti pääsen 1:llä, koska mä yleensä pääsen tänään 1:llä, mutta tosiaan se nähdään kohta. Tässä on erittäin outo musiikki. Ai hito, toi sattuu. Tekee tommonen ääni. Kun on sammakko, mikä täällä on. Noni. Let's go. Tässä myös tulee uusi mekaniikka, eli wave, kuten näette. Kun mä painan mun puhelimen näyttöön nyt tänne pohjaan, niin tää wave liikkuu ylöspäin. Ja kun mä päästän irti mun puhelimen näytöstä, niin tää liikkuu itsellään alaspäin tää wave. Ja tosiaan sillä tavalla voi toimia tää wave, joka on tää uusi game mode. Tää on kiva kenttä. Tää on tämmönen niinku, kun on seikkailukenttä, että mennään matkalle tuntemattomaan. Tän en ihan tiedä, mutta kuitenkin joku sen tyylinen. Noni, kohta tulee uudestaan wave. Noni. Ui, ylös. Rämpä. Noni. On tää vielä ihan helppoa verrattuna niihin veiveihin, mitä mä oon ottanut pelon. Ui. Noni. Tuplaveivi on vähän vaikea välillä. Mutta onneksi tässä kentässä ei ole paljon sitä. Go! Tää on hyvä. Noni. UFO. Mä en muista, että tässä kentässä on UFO ollenkaan. Mä unohdin tämän UFOn olemassa silloin tässä kentässä. Älä nyt kuse tätä. Tää on helppo kenttä. Tää on tosi helppo opetella tätä kenttä myös. Noni, siinä on sloopi. Noin. Tähän maahan pystyy. Jes, hyvä pystyy. Mä unohdin, että pystyykö tuohon menee, mutta. Ui. Mutta kyllä sen pystyy menee. Noni.
No helppo kenttä. Tämmönen nautinnollinen kenttä. Dude. 3, 4, 5, 8, 9. You win. Toi biisi on hyvä tässä lopussa, kun tulee 1, 2, 3, 4, 5. Ja sitten on sanoo you win, kun se menee kymppiin. Okei, ykkösellä Blast Processing. Toi on hyvä kenttä. Ihan siisti. Ehkä muistettavin osuus tästä kentästä on se alku, kun tulee se sammakone. Mikä toi oli kyllä possu, mitä helvettiä. Ehkä mä yritän matkia näitä ääniä. Tosiaan Theorefertin 2 skipataan myöhemmille videoita varten. Tosiaan, sit meillä on vielä Geometrical Dominator ja Finger Dash. Tässä on Geometrical Dominator. Tästä tulee yksi uusi mekaniikka tässä kentässä ja tää on semihelppo kenttä. Kyllä mä varmaan ykkösellä pääsen tähänkin. Ehkä, sanhän. Tosiaan, wow. Mulla on ehkä vähän liian kovalla. Anteeksi. Noni. Tosiaan meillä on nyt robotti uutena game modena, kuten näette. Eli kun mä painan mun puhelimen näyttöä pohjaan, niin robotti hyppää korkeammalle. Ja tää on niinku normaali kuutio, tai neliö. Mutta niinku mä painan mun puhelimen näyttöä pohjaan, niin tää robotti hyppää korkeammalle. Et sä voit niinku päättää, että kuinka korkealle toi ihan robotti hyppää. Et se on tosiaan uusi game mode. Myös, ai hemmetti, mä kuulin tuohon. Niin myös nämä liikkuvat esineet on uusittu. Että niinku nää objektit, mitä täällä on liikkuu. Esimerkiksi tässä on tää, se liikkuu. Ennen missä aikaisemmassa kentässä ei ole esineet liikkunut ollenkaan, mutta tää on ensimmäinen kenttä, missä esineet alkaa liikkua. Että joo, se on myös tän kenttä. Mä muuten kuolin, tai se vasta nyt. No, ensin päässyt ykkösellä. Ui, tää on vähän... Ai hitto, mä kuolin tohon. Mä en ihan varma. Ui. Älä, tää on vähän vaikeeta. Sitten tulee wave, joka on vähän ahtaampi kuin mitä sen äskeisessä oli. No, ihan helppo. Tää on vielä hidas wave. Sitten tulee tää ylös alas. Mä muistin tuolla, kun on hienoa. Tämä musiikki. Tosi monet sanoo, että tämä on niinku huonoin kenttä Geometrydassissa, mutta mä tykkään tästä. Täällä on hienoja värejä. Sateenkori on mun lemppäri. Se on niin kuollut meemi, että ei huhu. No niin, se mennään järveen vähän niinku toi tausta mennään näyttää, tossa olisi järvi. No niin, nyt tulee se pimeä huone kohta, mä vihaan sitä. Mut se tosiaan se on ihan helppo sen, kun sä oot harjoitellut tän ulkoa. Eli mun pitää keskittyä nyt. Mun pitää katsoa, mitä hyppiä tässä. Näin, tosta otat toi, hyvä. Tää on helppo sitten sen harjoittelun jälkeen, mutta muuten tää on ihan hirveä. Noin, 1, 2. Ja sitten ykkösellä, noni. Come on. Tänkin tässä lopussa on vähän siistiä, että oli tommonen, koska siihen koske tohon, noni. Ei, miten mä olin ylhäällä tuolla veivillä tai tuolla pallolla siis, rollerilla. Noin, päästiin pimeän huoneurasta läpi ykkösellä. Noni. Sitten koske tohon. Oh, nyt mä tiedän, miksi mun painovamma oli ylhäällä, kun mä menin tohon palloon aikaisemmin. Noni. Älä kun se viimeisiä hetkiä koko kentässä. Ui. Noin. 1. Hyppää tohon. Näin. Tosiaan siinä on Geometrical Dominatori. Tosiaan tän kentän uusi juttu. No ainakin toi pimeä huone juttu oli uutta. Ja tosiaan sitten tuli tää robotti ekaa kertaa. Että mä pystytään niinku päättämään, kun korkealla me hypätään tolla robotilla. Se on ehkä tylsin game mode kaikesta, mutta on se silti olemassa. Tosiaan joo, siinä on Geometrical Dominator, skipataan Deadlock ja jotain tosta videota varten. Tosiaan viimeinen normaali kenttä, niin kun, no on tää NS normaali kenttä. Viimeinen ei-demoni kenttä on Finger Dash. Mä oon tosi hyvä tässä kentässä, tää on yksi mun lempikentistä, niin mä oon tosi hyvä tässä kentässä muutenkin. Mä oon myös pelannut tätä huvin vuoksi aika paljon. Tosiaan Finger Dash, tää on yksi mun lempikentistä. Speedy, pikempu, mitähän tässä sanoo tässä? Mulla on mitään ajo. Tässä on Finger Dashissa tulee myös uusi systeemi. Onko noin vihreät orbit uusia? No ne vaihtaa painovoimaa. Mä näytän kohta. Ui. Tää on myös paljon kauniimman näköinen kenttä, kuten varmaan huomaatte, kun tää on uusin kenttä kuin pelissä. On tekin pari vuotta vanha. Mulla on peliä ehkä vähän liian kovalla, mutta tää on bangerin musiikki, joten ihan sama. Tää on kyllä myös kopeat biisi, että olen vähän kusessa. Ui. Noni. Tosiaan hämähäkki, eli tää Spider, vai tää on uusi game mode. Kun mä painan mun puhelimen näyttöön, niin tää vaihtaa saman tien painovoiman ylös, kuten näette. Kun sillä pallolla menee hetki vaihtaa se painovoima, että sillä menee hetki liikkua sinne ylös, niin toi hämähäkki tekee sen sitten ihan sekunnissa. Ja tosiaan joo. Mulla on pelejä liian kovalla, mä saan kupiretti tällä videolle. No, hänellä pelejä. Nää on myös uusia noi vihreät jutut. Pitää painaa pohjaa, että tää liikkuu niinku eteenpäin tolla. Noni. Nyt tulee vähän vaikeampi veivi kohta. Uiii, perässä. Noni. Ykkösellä, come on. 1, 2, 3. Rämppää, tai älä rämppää, vaan paina pohjaa. Uiii, YKK, hyvä.
Hyvin tasaisesti. Noi. Oi, tää on hyvä musiikki tässä kentässä, mutta tää on myös copyright-musiikki. Oi ei. Ykkösellä finger dash. Hei, kattokaa tota niinku... Onks mä vähän hyvä? No en mä tiedä. Mietin tästä vähän myöhemmin. Tosiaan, ykkösellä finger dash. Tosiaan, finger dash uusi systeemi oli toi hämähäkki ja sitten noi vihreät nuoliutut. Kun se on pohja, niin se liikkuu eteenpäin tolla. Ja tosiaan joo, hämähäkki ja sitten tässä oli tää robotti ja sitten täällä oli wave ja täällä oli sitten se nopeusjuttu ja tässä oli sitten toi dueli, että se on niinku kaksi hahmoa. Ja tosiaan siinä oli nää kentä tälle videolle. Ensi kerralla me pelataan Clubsteppi läpitte. En tiedä kauan tulee menen aikaa, mutta Clubsteppi on tosiaan demonikenttä, eli aika hemmetin vaikea. Tosiaan sitten Clubstep-videon jälkeen me pelataan Theory of Everything 2 täältä. Ja sen videon jälkeen me pelataan sitten vielä Deadlocket läpi. Ja sitten tehdään jotain randomia, en mä tiedä. Tosiaan siinä oli tää uita tausta muuta paljon hienommaksi, kun mä pelasin Finger Dashi. Nice! Tosiaan siinä oli tää video. Toivottavasti piditte videosta. Jos piditte videosta, laittakaa ihmisen tykkäystä, se on täysi ilmasta. Ja jos te kiinnostaa mun kanavaa sisältöä enemmänkin, niin tilatkaa kanava. Sekin on täysi ilmasta. Joo, mennään ensi videon parissa. Ja siihen asti se on... Outro-aika. Hei hei!